Ruuskanen yhtiö Pirkanmaalla tarjoaa laadukkaat hinaus- ja tiepalvelut kaikille tielläliikkujille sekä Ylöjärven pisteessä autojen käsinpesut, vahaukset, siivoukset sekä nyt myös toimimme Autoliiton palvelupisteenä Pirkanmaalla, josta saa kaikenlaiset asiakirjat, muun muassa kansainväliset ajokortit tarjoamme Pirkanmaalla yhteistyössä poliisin kanssa. Hinauspalvelu Ruuskanen. Hinausta olisin tarvinnut. No niin, missäs päin oot autoskassissa? Mä oon tässä Kurun tiellä, noin 5 kilometriä. Mikä tyyppinen vika siihen autoon tuli? Tyhjä vikavalot palaa. Joo. Hyvä. Ei mitään, mä laitan kuljettajaa paikan päälle tulemaan, niin tuommoinen parikymmentä minuuttia menee, niin kuski on siinä paikalla, niin laita hätävilkut päälle ja odottelet siinä. Hyvä, selvä. No niin, kiva. Kiitti, moi moi. Tässä oli tyypillinen toimeksianto meille, että valtaosa näistä on juuri näitä teknisiä vikoja, teknisiä murheita autojen kanssa tien päällä, joka estää sitten matkan jatkumisen. Ja yleensä se on näitä juuri autodiagnostiikkaa, ajotietokoneeseen tulevia sähkövaivoja erilaisia. Ja sitten on laturivaivoja, remmivaivoja autoissa ja rengasvaivat myös yleistyy sitten kovalla helteelläkin, että renkaat niin sanotusti sulaa alle, jos on pikkusen vanhemmat renkaat ja kuormaa pikkusen enemmän. No valitettavan usein on nykyautoissa se, että jos siellä jonkinlainen häiriövalo, diagnostiikkavalo syttyy kojetaulussa, niin siihen ei ole paljon tehtävissä tien päällä. Vikas tarvii saada selville ensin, että mistä se johtuu ja hyvin usein on lisävaurioiden vaara, jos sillä vielä yrittää jatkaa matkaa, että se vaurioittaa vielä enemmän. Kaikki pyöräkalusto, mikä liikkuu tien päällä, ihan moottoripyöristä lähdetään liikkeelle, mopoautot, autot. Sitten on perävaunuongelmat, näin kesäisin venetrailerit, asuntovaunut, asuntoautot, pienkuorma-autot, kuorma-autot. Et kaikki ne tekniset laitteet, joihin vaan murheita saattaa tulla. Ja sitten on onnettomuustilanteet, yksi, että virkavalta käyttää meitä raivaamaan onnettomuuspaikkoja, sitten saadaan tie auki ja näin, tämän tyyppisiä toimeksiantoja. No ihan ensimmäiseksi se turvallisuus on tärkeä seikka, että mahdollisuuksien mukaan pysäyttää se auto niin turvalliseen paikkaan kuin mahdollista. Ja tämmöinen turvaliivi on hyvä autossa pukee itselle päälle omaksi suojaksi ja sitten varoituskolmio viedä hyvän matkan päähän. Varoittaa muuta liikennettä ja hätävilkut päälle ja sitten alkaa soittelemaan apua. Meillä on vasteajasta puhutaan, niin meillä päivystäjät lähtee välittömästi liikkeelle. Että on puhuttu, että
yölläkin esimerkiksi niin viimeistään 10 minuutin päästä meillä on kuljettaja tien päällä jo tulossa kohdetta kohti. Kiireisimpiä aikoja on maanantait viikosta, jos puhutaan. Maanantait, perjantait, viikonloput, kun ihmiset liikkuu. Kesällä vallankin on tapahtumia, jossa ihmiset käy. Ja sitten kausista sesonki on tietysti talvi ja nykyään on viime vuosina tullut myös kesäsesongiksi. Että ihmiset liikkuu paljon ja on mitä erilaisimpia laitteita tien päällä, millä liikutaan. Ja turistit on sitten ja ulkomaalaiset liikkuu paljon. No meillä on 6 erilaista hinausautoa, että lava-autoja on 4 eri kokoluokassa. Ja sitten on yksi parkkitalo hinausauto ja sitten yksi sellainen maastoon erikoistunut, että on kesällä vallankin pahoja paikkoja, mökkitiet, ahtaat pihat, tämmöiset vaikeakulkuiset maastot, mihin auto on saattanut jäädä, niin saadaan kaikki haettua sitten pois korjaamoilleen. No meillä rajoittuu sitten suurimmassa luokassa tuohon kaksakselisiin kuorma-autoihin, että niitä autetaan sitten enimmillään. Ja toki sitten raskaammillekin vetoapuja annetaan, jos on jumissa tai renkaanvaihto-ongelmia tai muuta teknistä apua pystytään tarjoamaan tien päällä. Me olemme Pirkanmaalla Autoliiton hyväksymä kumppani alueena Pirkanmaa. Autoliiton tiepalveluun asiakas soittaa, pyytää apua, niin vaivasta riippuen ne lähettää sinne tiepalvelumiehen. Tai sitten jos se ei pysty mitään tekemään tien päällä, niin sitten hinausauto lähetetään meiltä. Ja lisäksi meillä on täällä Ylöjärven pisteessä Autoliiton toimipiste, autopalvelukeskus, josta täällä saa auton käsinpesuja, vahauksia ja lisäksi sitten Autoliitosta kansainväliset ajokortit. Kirjoitamme yhteistyössä poliisin kanssa ja erilaiset karttamateriaalit automatkailijoille ja kaikki mitä Autoliitto tarjoaa, niin pystytään sitten tarjoamaan täälläkin.